No niin, tervetuloa arvoisa Kaara-television katsoja tänne Citroen DS7 Crossbackiin. Ja tässä niin kuin ensimmäinen havainto tästä autosta, niin itse asiassa tuolla on aika makea nyt toi pimeän näköinen, niin näytti tuolla, meni toi pyöräilijä, joka kohtaisi menee ohi, niin näkyy tuolla ruudussa. Ja sitten nämä autot menee ohi, mutta äänieristys. Tässä menee nyt autoa niin kuin 60-70 ohi ja ei paljon mitään kuulu. Tää siis totta kai se kuuluu, mutta hyvin vähän. Erittäin vähän. Et on kyllä satsattu äänieristykseen, se jo huomaa tosta. Ja sitten toinen on istuinmukavuus. Erittäin korkeataan semmonen istuinmukavuus. Ja nyt mä otan pikkusen selkänojaa tonne taaksepäin. Mä nimittäin tän tein jo kerran tän fiiliksen ja oli ihan ulkokuvaa ja kaikkea ja käytiin auto läpi, mutta jostain syystä tämä GoPro ei ollut pysynyt päällä tai jotain oli tapahtunut ja se faili ei nyt toimi ainakaan tuolla GoPro-ruudulla katsoessa, se ei jostain syystä avaa sitä, että jotain tapahtui ja nyt pitää tehdä uudelleen ja alkaa olla vähän hämärää, joten pahoittelen, jos on kuvassa rakeisuutta, se johtuu siitä, että pikkusen hämärät on nämä tunnelmat. Mutta joo, tämä DS7 Crossback on siis DS-malliston isoin vaihtoehto. Mallistossa on myös DS3 ja on tulossa DS5, mutta ennen kuin DS5 ehtii, niin tulee tästä DS7 Crossbackista niin hybridiversio. Tässä autossa on 225 hevosvoimainen bensaturbo, joka on isompi mallistossa, ja sitten on 180-heppainen bensaturbo, 8-portainen automaatti, ja nyt sitten hybridiversio on tulee hevosvoimamääräksi yhteisteho 300. Eli ihan merkittävä lisäys. Ja sitten siinä vielä, että kun tämän auton hinta hyvin varusteinen 70 tonnia, niin se hybridi on 55 tonnia, johtuen siitä, että veron osuus on niin paljon pienempi. Eli se tulee olemaan kyllä varmasti tässä DS7 Crossback-mallistossa se myyntiauto. Ulkonäöllisesti tämä on mielestäni tämä DS7 Crossback ei ole mikään mestariteos, ihan ok, erottuu massasta, on vähän erilainen kuin Citica. Citicasta DS toki on irrotettu omaksi merkikseen, vähän saman tapaan kuin Toyota aikanaan teki Lexuksen, niin nyt sitten PSA-konserni ja Citroen irrotti sitten tämän DS-malliston omaksi merkikseen, että se on DS-merkki ja sitten on ne numerot, jotka kertoo mallikoon, eli DS3 ja DS5, DS7 ja nyt on sitten Suomessa myynnissä DS3 ja DS7 ja DS5 on tulossa, mutta ensin siis DS7 hybridi. Ja tässä niin kuin se laatu, materiaalivalinnat, äänieristys ja tämmöiset on niitä tärkeitä ja isoja juttuja ja se on tässä se juttu ja äänieristys voi sanoa, että se on erittäin onnistunut, tosi hiljainen auto. Materiaalit on täällä sisällä todella korkeatasoisia, hienon näköisiä ja istuin on erittäin mukava ja siinä on reisituen pidonnus sillä tavalla, että harvoin on tullut tällaista, jos reisituki kun on niin pisimmässä asennossa, niin on meikäläistä polvitaipeisiin. En muista viimeisessä S-sarjan Mercedeksessä, että jotain kertoo tämän istumien suunnittelusta ja ominaisuuksista. Erittäin miellyttävä. Eli hiljainen, mukava ja laadukas. Nämä on tämmöisiä, mitkä tulee tässä autossa mieleen. Eli on kyllä onnistunut se juttu, että joskus on vähän silleen, että tehdään jotain näitä erikoisjuttuja, niin enemmän on niin kuin paperilla ja hienoja maalailevia sanoja, mutta kun lähtee oikeasti liikkeelle, niin ei huomaa mitään eroa perusautoa, mutta kyllä tässä huomaa. Et ulkonäöisesti ei mua niin kuin sytytä, mutta sisällä täällä on tosi hyvä fiilinki ja viihdyin kyllä mielikseni. Et ajamisen tuntuma ja tunnokkuus ei ole sitten ihan yhtä korkealla tasolla kuin jotkut BMW tai Audit, mutta se ei ole kyllä varmaan tarkoituskaan. Enemmän tarkoitus se, että on tämmöistä pehmeätä, mukavaa, hiljasta, laadukasta ja ollaan omanlaisia verrattuna sitten niin kuin kilpailijoihin. Ja sehän on ranskalaisilla ollut aina niin kuin tavoitteena ja ovat siinä onnistuneet ja heillä on faneja ympäri maailmaa johtuen juuri näistä ominaisuuksista ja näistä painotuksista. Toi mittaristo, niin siellä on aika kiva tämä pimeä näkö avustin. Varsinkin silloin, kun siellä menee ihminen, niin sitten tulee, niin kun se merkitään se ihminen siellä neliöllä, mutta harmi nyt ollaan täällä autoverkkokauppa.fi maisemissa. Mun täytyy tämä auto ihan hetken päästä palauttaa. Ja
sitä varten tulin tähän näin nyt pyörimään jo. Mä olin tuolla vähän pidemmällä, mutta tosiaan kamera ei toiminut, niin meni lörinäksi nyt sitten se sisältö. Sitten jos vaihdetaan tuolta mittarinäkymää, se vaihtuu vaan tuosta rullalla, niin mennään tuohon minimiin, jolloin vaan sitten se välttämättömin on esillä. Ja sitten taas kun pyöräytetään, niin mennään henkilökohtaiseen ja tää on sitten joku määrittänyt. Ja siellä on määritetty niin, että on digitaalinen mittaristo ja sitten on noin kulutustiedot ja sitten navigaattori tuolla vasemmalla. Ja sitten meillä on navigaattori näkyvä. Itse asiassa oli taas tossa tommonen kiihdytys nyt tuohon K3, se on vaan sillä viisiin, että siellä on varmaan sen verran ruuhkaa, ettei päästä ihan hirveästi kiihdyttelemään. Sitten on mittaristot. Ihan näin. Perinteisesti vaikka digitaalista näyttöä onkin, niin mittarinäkymät siellä. Tässä on muuten tää aika vaatimaton tää kiihdytyskaista, mutta hyvinhän tää tästä kiihtyy kyllä sitten. Ja nythän pitääkin jo painaa visusti jarrua, tässä meinaa mennä jo hurjiin nopeuksiin. Eli ihan hyvä liike ja nyt tähän kun tulee se hybridiversio vielä, niin liike sen kun paranee. Aika tämmönen positiivinen ensifiilinkin kyllä tän DS7 Crossbackin kanssa. Mulla nää DS on jäänyt kokematta aiemmin, mutta mä olin tuossa autoverkkokaupassa toimitusjohtaja Juha Rusaamaa tapaamassa. Halusin tutustua tähän autoverkkokauppaan vähän tarkemmin ja vähän kuunnella minkälaisia ajatuksia Juhalla on automyynnistä ja autokaupasta. Ja tutustuttiin sitten niinku laajemminkin tohon liikkeeseen ja sitten tulee 360 video ja sitten podcastiin äänijuttua tuosta tapaamisesta, kannattaa tutustua, niin mä vaan sitten ehdotin, että mä voisin ottaa tähän nyt mukaan sen, että voisin käydä tekemään jollain hänen valitsemallaan autolla, niin koja jo lenkiin. Ja tämä oli nyt sitten tämä DS7 Crossback, niin oli se valinta. Ja oli tarkoitus tehdä 360-kuvaus myöskin ja teinkin, mutta sitten kun 360-kameran korttitilat oli niin vähissä, niin se ei suostunut enää tallentaa, kun mä vähän liian pitkään puhuin. Se on harmillista, olisi se kiva, jos se tallentaa sen osan. Mutta nyt jäi se koko ilmeisesti homma tallentamatta, niin nyt tulee vaan tää niin sanottu povvi-video. Ja mennään sitten tuohon unikulman kulmalle vielä vilkaisee tää auto läpi ennen kuin mä vien tän tuohon autoverkkokauppaan. Tästä näin ihan nopeasti käydään lävitse tää näin. Tsiikataan auto, tässä onkin hyvät valot. Eli tosiaan ulkonäön puolesta niin ei kyllä mikään muotovalio niin kuin mun silmissä ihan ok, mutta et jotain sellaista, mikä ei mua nyt niin hirveästi innosta. Siinä on nyt sitten nämä tällaiset DSL tunnusomaiset ledit. Ja tämähän on ihan kunnollinen Citymasteri, ehkä semmonen niin kuin D-luokan Citymasterin Skoda Kodiaq Volkswagen Tiguan Mazda CX-5 kokoinen. Siellä on meikäläisen kuvauskalusto. Ei mikään suuri tavaratila. Ihan ok. Saa laskettua noi istumet alas halutessa. Joo, no toi näköjään estää nyt toi selkänoja tuolla. Sitten on, voi säätää ilmastointia täältä sisältä taakse. Noi hämää muuten noi kaksi nappia. Mutta se on siis koukku toi toinen. Tosta laitetaan sitten toi luukku kiinni. Ja sen verran mä vielä teen, että kun mulla on ollut tää nyt tää. Istuin tässä makaavassa asennossa sen takia, että tästä kuvasta tulee parempi, kun mä en oo tässä omassa normaalissa asennossa. Niin katsellaan vielä. Tuli vähän osumaan. Näin, niin täällä on kyllä ihan hyvät tilat täällä sisätiloissa. Sisätilassa. Mahtuu ihan hyvin. Vähän on pimeetä kyllä, että ei hirveästi näe, mutta nyt kun avaa oven, niin näkee. Että se on kyllä hyvä asia, koska tää on kovaa muovia tää tausta. Se ei oo kyllä kovin miellyttävä sitten, että siihen osuu jalat. Ja ohjaamo näyttää kyllä tää takaakin niin aika tyylikkäältä. Jees, aika kiva kokemus kyllä tää ensi fiilinki tästä DS7:stä. Että ei ollenkaan hassumpia. Pelkästään toi vielä toi moottoritila. Tuolta. Noi. Joo.
Se on ihan hyvän näköinen homma. Vähän likaiseksi kyllä päässyt, että sitä ehkä joutuu ja kannattaa välillä vähän pesasta. Jees, semmonen kokemus. Tällainen niin sanottu pikatyyppi ja pikakoja jo DS7 Crossbackista. Paljon hyvää, mutta myös jotain semmoista, mikä nyt ei niin hirveästi iskenä, kuten toi ulkonäkö. Mutta sisätilat sen sijaan iski. Jees, jos tykkäät näistä Kaara-television sisällöistä ja videoista, niin pistä ihmeessä kanava tilaukseen ja laita kello päälle, niin tiedät aina, kun tulee uusia videoita. Palataan taas asiaan. Morjens, morjens.